YouTubeen tai... No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Kouvoilta täällä paikalla pelaajista Makuach Maluach ja valmentaja Jyri Lehtonen. Aloitetaan pelaajasta. Makuach, very hard fought, good game for yourself, but was there anything that surprised you in Kawajoki game, in their game? They came with intensity, so I wouldn't say anything surprised me. We knew they're going to come out and play well, but you know, we came in and fought hard, and we didn't make a lot of shots, but got to go home now and prepare for the next round. But I think that looking at the numbers, both teams made quite a lot of shots. So was it so that defense was not so good with the teams, or? For us, we just got to go watch film and see what we can get better at. Credit to them, they made a lot of shots, they made some good plays. So, you know, for us, it's on to the next one. Okay, thank you. No niin, Jyri, se oli sitten jatkosarjan viimeinen ottelu ja tosiaan pisteitä tehtiin kohtuullisen paljon tässä näin, mutta oliko tämä vähän sellaista verryttelyä nyt sitten sunnuntaita ja maanantaita ajatellen? No varmasti oli ja kunnia Kauhajoelle tietysti. Heillä oli ehkä vähän erilainen tilanne tässä, että ei ollut päässyt pelaamaan pitkään aikaa ja näytti, että intoa löytyi ja energiaa ja se näkyi varsinkin siinä ensimmäisen 7 minuutin aikana. Siinähän se peli oikeastaan ratkesi, että sitten pelattiin 0-0 periaatteessa loppupeli ja ei muuta kuin rupea hirveästi, me ei kauheasti valmistauduttu tähän peliin ollenkaan. Just. No mites niin tosiaan näitä pisteitä aika paljon, että näetkö, että se oli hyökkäyksen juhlaa vai oliko, että puolustus ei vain voinut mitään asioita? No kyllä se oli hyökkäyksen juhlaa ja tietysti molemmissa joukkoissa on hyviä hyökkäyspelaajia ja varsinkin tuo Skinneri on hyvä 3 pisteen heittäjä. Se oli sinällään niin kuin meille, kun Carter puuttui, niin oli vaikeampi matchup tavallaan, mutta edelleen niin hyviä videoklippejä ja hyvää harjoitusta. Ja sitten on tosiaan matka käy Katajan. Tai Kataja tulee toki teille ensiksi, mutta mitäs mietteitä tästä tulevasta playoff-vastustajasta? No, ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, että heillä on ollut paljon vaikeuksia. Ja vaikeuksien jälkeen, kun saa hyvän rytmin päälle, niin he tulee ainakin ykköspelissä ja kakkospelissä varmasti olemaan niin kuin hyvällä itseluottamuksella. He on puolustanut hyvin näitä alemman sarjan joukkueita ja pitänyt vastustajaa 70 pisteessä suurin piirtein useassa pelissä ja me ollaan taas tehty 95, niin siinä on ihan mielenkiintoinen matchup, että vähän niin kuin heidän puolustus vastaa meidän hyökkäys. No sitten vielä semmoista haluan kysyä, että nyt kun oli tosiaan tämä ylempi ja alempi jatkosarja, niin kuinka näet nyt sitten, onko joukkoille ollut hyötyä siitä, että oli omassa kummassa ja ylipäätään tämän sarjauudistuksen? No tämä sarjauudistus mun mielestä oli niin kuin erinomainen ja mitä ollaan puhuttu ja mitä viestejä on saanut, niin kaikki on siitä tykännyt. Toivon mukaan jatkuu. Ja tämä ylempi loppusarja tietysti niin ehkä niin kuin siinä enemmän jopa kuin alemmassa loppusarjassa, niin korona ja loukkaantumiset vähän häiritsi niitä pelejä. Että taisi mennä kaikki joukkueet. Salo taisi ottaa semmoisen selkeän positiivisen jatkosarjan, mutta kaikilla muilla taisi mennä vähän niin kuin 50-60. Että toivon mukaan päästään pelaamaan playoffsit terveinä. No näin toivotaan ja kiitoksia tästä. Ja onko lehdistölle kysyttävä? Okei, tulee myöhemmin kysymykset. Kiitoksia ja onnea tulevaan. Kiitos.
Jatketaan leiristötilaisuutta Kauheen Karjubasketista. Paikalla pelaajista Henri Kantonen ja päävalmentaja Janne Koskimies. Ja Henkka, pitkästä aikaa kentälle, miltä se maistui? No hyvä totta kai, ja pitkän tauon jälkeen niin vähän enemmän perhosia vatsassa kuin normaalisti ehkä tämmöisessä pelissä. Joo, pelillä ei tosiaan tuloksella ei ollut enää sarjasijoituksiin merkitystä, mutta kuinka näet tämän oman joukkueen esityksen tänään? No oli paljon hyvää tietenkin ottaen huomioon, että mitä tässä on tapahtunut viime viikkoina. Et siinä mielessä oli pieni kysymysmerkki, että miltä toi peli näyttää. Tuostahan nyt tulostaulusta näkee jo selvästi, että meidän hyökkäys oli tosi hyvää tänään. Ja sitten taas ehkä tuosta puolustuspäästä niin jäi kyllä parannettavan varaa, mutta olosuhteet huomioitteen, niin mun mielestä ihan hyvä suoritus oli. Jätettiinkö siinä puolustuspäässä vähän näyttämättä nyt sitten playerivastustajille, että mitä tehdään? No joo, sovitaan näin. Selvä, onko lehdistöllä? Selvä juttu, kiitoksia Henkka. Kiitos. No niin Janne, onnittelut voitosta ja koko jatkosarjan runkosarjasysteemin ykköstilasta. Tänä päivänä tehtiin aika runsaasti pisteitä, että kysyin jo Jyriltä tuossa, että oliko se niin kuin puolustuksen heikkoutta vai hyökkäyksen hyvyyttä vai yhdistelmä näistä? No kyllä se on yhdistelmä näistä, että varmasti meidän hyökkäyspelaaminen parempaa mitä esimerkiksi viimeksi Kouvolassa, jolloin Cameron ja Severi taisi olla 9 menetystä heillä. Heillä silloin kahdestaan ja nyt näyttää olevan yksi sitten ja koko joukkueena 5, ekalla puolella 0 menetystä. Että kyllä niin meidän se mitä painotettiin, että Kouvoi vastaan ei saa tulla pallomenetyksiä, mistä pääsee avoimen kentälle, niin mun mielestä pystyttiin paljon paremmin tänään ja puolustus vastaan löytämään ne heikot kohdat, mitä aiemmin tällä kaudella. Ja se on tietysti hyvä merkki siinä, että tämän tyyppistä puolustusta, mistä iso pelaaja on aika alhaalla palloskriineissä, niin meillä on ollut vähän hankaluuksia sitä vastaan hyökätä. Ja nyt selkeästi saatiin sitten ne asiat, mitä oltiin tässä harjoiteltu, se mitä oltiin pystytty harjoittelemaan hyökkäyspään asioita, niin näkyy ainakin tässä pelissä toimiva. Että se varmasti uskon, että hyvä signaali joukkueelle myöskin tähän nyt pudotuspeleihin, kun mennään. No siellä on vastustajalla tuo Billy Boyd kolmonen, joka sinne tuli Äänekosken huimasta, niin on monessa pelissä kyllä tuolla iloisella heittopelillään niin tehnyt paljon pisteitä ja nytkin jonkun verran, mutta oliko teillä joku erikoisvartiointi, että hän ei tee pisteitä vai? Ei ollut mitään. Nyt ei oltu yhtään valmistauduttu niin kuin vastustajaa varten tässä. Että oltiin ihan vaan, tietysti ollaan jo pelattu vastustajaa vastaan 3 kertaa aiemmin, hän ei ole ollut sit vielä mukana kaikissa peleissä, mutta ihan oli keskittyminen nyt niihin meidän omiin perusasioihin ja koitetaan päästä niitä toteuttaa 5-5, mikä on ollut, ei ole päästy harjoituksissakaan siihen kauheasti tässä viime aikoina, että siinä oli fokus ja tietysti niin kuin mitä yritettiin Kouvoi vastaan se, että he joutuis 1-1 ottaa niitä ratkaisuja ja haastetaan heittoja ja kyllä heillä on hyviä pelaajia ja he teki tänäänkin niistä aika paljon pisteitä niistä tilanteista, mutta se on kuitenkin se tapa, miten me uskotaan, että me pystytään parhaiten heitä vastaan puolustamaan. Ja pudotuspelit sitten seuraavana ja Lahti Basketball sunnuntaina tänne ja jos nyt oikein katsoin sitä sarjataulukkoa, niin se olisi kello 15 se ottelu, niin mitä voit kertoa nyt sitten tulevasta vastustajasta? No joukkue, mikä pelaa kovaa ja siellä on paljon koko siellä laituria ja fysiikkaa vastas siellä laitureiden pelipaikoilla, että pitää olla valmiina pysäyttää ajoja sinne 3 sekuntia ja valmiina pärjäämään levypallokamppailussa, ne on varmasti niitä avainasioita ja sitten pitää pystyä Lahteen vastaan myöskin pelaamaan niin, että ei tule liikaa pallomenetyksiä ikään kuin päästä heitä siihen peliin, missä on kaikkein parhaimmillaan. Et varmasti kuitenkin meille nyt sitä vastustajaa ikään kuin tärkeämpää tässä on se, että me löydetään oma niin kuin se pelikunto ja me saadaan pelaajat siihen moodiin, että se suorituskyky on ei varmastikaan nyt voi olettaa vielä parhaimmillaan, mutta ainakin riittävällä tasolla, että pystytään menemään ottelusarjasta jatkoon. No niin, ei muuta kuin tsemppiä vain jatkoon ja kiitoksia tästä. Onko Kiitos. Ilmeisesti ole. Kiitos.